Moi. Tänään on vissiinkin osa 5. Jatketaan taas ton lumioiran parissa. Mä jo tässä vähän puuhastelin etukäteen, niin otin tän rungon. Maalasin sen ton matta mustalla spraymaalilla, että se ei ruostu niin paljon. Mutta varmaan keväällä maalaa se sitten tai talvella tuo kotona paremmin. Sitten ei täällä pakkasessa pysty maalaamaan. Sitten mä porasin noin reijät siihen. Niissä on vähän pelivaraa. Riipistää ne tuonne paikalle ja kirjoita sitten. Joo. Sitten mulla on tällaiset konetapit siihen. Nää pitää lyhentää. Poran reikä tuohon ekoin. Lyhentää ne. Siihen tulee kuva 6 millinen jousisokka. Tähän saa sitten korvakkeilla saa minkälaisen työkoneen tahansa sitten tuohon keulaan kiinni. Että olisi tää runko nytten sitten koko lailla valmis. Paitsi sitten jo maalaa sen tietysti ekan. Siihen ei tuu muuta. Siitä tuli ihan siistiä. Ja tuo pistää ton vielä paikalle ja sitten tarvii kirjoita nuo pultit tuolta. Ja sitten pitää tuohon ruveta suunnittelemaan niitä niveliä. Tai siis tukia. Mitenkä ne tehdään. Noin. Tuli vähän muutoksia tuossa matkalla. Mun piti saada toi vetolenkki tähän, että mä saan tän kiinni ja pystyy tuolla nostamaan. Pystyy vähän sommittelemaan, miltä se näyttää. Niin mä keksin, että mä voin tehdä siihen tuollaisen tuen. Kun tää ei oo kuin tästä keskeltä kiinni, niin tää on aika, voi olla aika hervoton ylös alaspäin. Et saattaa olla, että se hajoo tosta. Niin mä tein sinne 5 sentin pätkän tonne ylös vielä, kun täällä se ei haittaa mitään, siinä on tilaa. Ja sit mä hitsasin tuen siihen tohon runkoon. Niin nyt jos se tökkää tosta alareunasta, niin se vetää yläreunaa tonne päin. Niin toi ylätuki estää sen, että se ei pääse tonne eteenpäin kaatumaan. Toiseen suuntaan se ei sitä kallista. Et jos tänne tekisi alatuen, niin se vaan painaa sitä alatukea lyttyy. Periaatteessa siitä on ihan yhtä paljon hyötyä, että se on tuossa ylhäällä. Toi akseli ei taivu, eikä nuo putket ei taivu. Niin. Tai ainakaan niin herkästi. Niin. Toi estää sitä hajoamasta. Ja sitten tänne, täällä ei oikein ole tilaa. Tästä tarvitsisi ottaa tästä alasaranasta ottaa pätkä pois. Kun mä en taas halua sitä tänne alas. Se sitten tökkää joka paikkaan. Et jos siinä on tuki tässä alhaalla. Se pitäisi tulla täältä näin tonne. Mut siinä ei ole siinä tehdasvehkeessäkään mitään muuta kuin toi nivel tossa keskellä. Niin luotetaan siihen, että se kestää. Ja tässä on nyt vielä tuo ylätuki, niin tää on vielä tuplasti vahvempi. Mut nyt tois suurin piirtein varmaan tossa noin tuo levy. Tuollaisessa kulmassa, mihin se tulee. Niin pitäisi nyt mittailla niitä sivutukia, että kuinka pitkät ne pitää olla. Jos se olisi vaikka 60 senttiä se varsi pitkä. Senttinen sopisi tosta. Tuosta on joku 80 senttiä matkaa. Jos siinä on 50 putket, niin se jää 10, 20, 30, 40, 50. Se jää 20 senttiä sinne sisälle vielä. Sinne ei periaatteessa tarvitsisi olla niin pitkä. Mutta sitä voi lyhentää sitten, jos se
haluaa lyhyemmän kulman siinä. Nyt pitäisikö mun sovittaa sitten tuonne mönkkäriin, miltä se näyttää? Voisin kyllä nostaa sen tuonne ketjutaloilla. Se johonkin tohon se kulma tulee. Aika kauas tää tulee. Noin metrin päähän tuo toinen siipi, mutta... No, ei mitään, sellaan se on. Jos toi on noin lähellä tuolla, niin... Mitähän se on tosta saa? Joo, johonkin siihen se tulee. Tää tehdään ne 50-senttiset putket noista. Katsotaan miltä se näyttää. Noin, nyt mulla on noin 50-senttiset putket. Sitten mä teen näistä ne laibat niihin päihin. Se menee 3 senttiä tonne putken sisään, niin mä poraan niihin reijät ja sitten mä leikkaan siitä nuo sivut pois. Ja sitten mä vedän vielä vinoon sen täältä päästä. Kun puristan sit vähän lyttyyn, niin sieltä jää se rakonen pois. Tää pienempi putki ei varmaan tarvi. No voi sit vähän se ottaa pois. Se menee kans lyttyyn. Niistä tulee siistit. Nyt mä poraan noin reijät siihen ja pistän noin latat poikki. Noin. Nyt on noin laipat pyöristetty, pätkitty. Sitten mä tein näihin tuollaisen V-uran. Eli toi tulee sisään. Mä sit saan se tosta kiinni. Toiset puolet kiinni ja sitten se puristetaan tosta kasaan. Samaten näissä isoissa. Isoista mä leikkasin vielä tuollaisen. En tiedä näkyykö siinä kamerassa, mutta vähän isomman palan pois. Ne puristellaan kasaan siitä. Sitten pitäisi tulla siisti siitä päädystä. Ja sitten tää tulee keskelle, niin se voima menee suoraan. Keskellä tuot putkeet, se, että jos se olisi täällä toisessa reunassa, niin sitten se lähtee heti vänkään tätä vinoon tätä palkkia ja se ei niin kestävä. Nyt tarvii hitsata nää kasaan ja... Hienosti lyttyy. Vähän turhaa isot
kolaset tein tonne, mutta pitää hitsata ne kasaan siitä. Noin. Työntövarat olisi siinä hitsattu. Onnistui ihan hienosti. Niin kuin pitikin. Ja sitten tarvii tehdä ne. Mietin, laittaisiko ne kuitenkin näille. Jos se nyt tulee noin. Toi ei ihan riitä, se on vähän liian lyhyt. Se ei sovi kääntyä tuolla. Sinne ei sovi hitsisoumaa enää tuonne kulmaan. Tarvii tehdä pidemmät. Saa 8-senttisenkin laipan. Joo. Kolossia laippoja vaan kasan. Onks 4-6-8 laippaa. Tarvii hakea 2 noita lisää ja porata niihin isommat reijät. Siinä olisi laippoja. 8 kappaletta pyöristettyjä. Pitäisi kestää 10 millisiä. Se ei sovi kääntyä tuohon 90. Joutuuko tuolta hioa vielä pois, mutta tää laippaa pienemmäksi. Sen ei varmaan tarvikaan kääntyä tuohon enempää. Aika jyrkkä kulma ja sitten katsoa miten päin sopii kääntyyn paremmin. Siihen kiinni. Ihan tänne päähän. 5 senttiä lähemmäs. Mun on pakko lyhentää näitä. Joo, mun helposti tänne jää vielä. Tuon verran jää vielä tuonne, puolet jää tuonne sisään. Jos se on toista kohtaa. Ihan tuolla päässä. Noin, siinä on noin valmiina. Joo, mä nyt en nyt kerkeä hitsaan tuohon kiinni, niin ne tulee sitten seuraavaan jaksoon. Niin ei muuta kuin moi.